Edustaja Essayah. Arvoisa rouva puhemies! Tämä valvonta- ja maksukyvyttömyyssuojamaksun perimättä jättäminen vuodelta 2020 on ehdottomasti oikea toimenpide. Matkanjärjestäjät jäivät tässä koronapandemian alkuaikoina aika lailla huomioimatta. Paljon puhuttiin ravintoloiden rajoituksista ja siitä, että millä tavalla se vaikuttaa sille alalle, mutta monet matkanjärjestäjät ottivat sitten jonkun ajan kuluttua yhteyttä ja totesivat, että heidät on tässä keskustelussa koko lailla sivuutettu, vaikka tietyllä tavalla nämä kaksi toimialaa ainakin jossain määrin toisiansa myöskin sivuavat. Täällä katsoin, että ensinnäkin lausunnonantajissa niin SMAL kuin tietenkin sitten MaRa ja Elinkeinoelämän keskusliitto, kaikki ovat kannattaneet tätä ehdotusta, ja tässä on ollut harkinnassa myös se mahdollisuus, että lähdettäisiin näitä määräysperusteita muuttamaan. Mutta ilmeisesti tässä on sitten päädytty siihen, että tällainen määräysperusteiden muuttaminen niin olisi liiankin byrokraattinen tapa lähestyä tätä asiaa ja on varmastikin yksinkertaisempaa vaan todeta, että niitä ei nyt sitten peritä ja sitä kautta pystytään auttamaan tätä alaa, joka on myöskin joutunut ahdinkoon, kun tuossa tartuntatautilakipykälässä keskustelimme paljon tästä tapahtumajärjestäjien ahdingosta, niin nyt sitten matkanjärjestäjille tätä kautta tulee käden ojennus. Tässä kohtaa voi täältä oppositiostakin hallitukselle antaa kiitoksia, että tämä on aivan oikea toimenpide, näin juuri pitää menetellä. Edustaja Reijonen, poissa. Edustaja Grahn-Laasonen. Arvoisa